Ei muuta kuin mahdollisimman nopeasti ja läpällä. Tyhjää. Tää olikin pahempi kuin mä ajattelin. Koska mä ajattelin, että se menisi niinku yhdellä hengityksellä, mutta kyllä tossa piti ottaa taukoa. Hapokkuus kyllä vaikuttaa, kyllä mä ehkä ihan vettä olisin voinut vetää nopeammin. Se muuten pitää vielä tehdä jostain, jos mä saan jostain 0,5 litran pullon, niin 0,5 litraa vettä, koska mä joskus kehuin koulussa, kuinka nopeasti meni 0,5 litraa vettä. Mut joo, tää oli tämmönen läppävideo vaan. Ei siinä. Älkää kokeko kotona. Moi moi!